Joo, tässä kävi vahinko. Eli tein tuon kaadon sahoksen sillä tavalla hassusti. Sitten tuuli puhalsi sen saman tien tuon talon päin. Eli katolle se tuli osumaan. Tohon. Ja se joku alalauta pitäisi, yksi lauta pitäisi niin vaihtaa sitten toi reunuskappale. Kävimme katsomassa myös ne lasit. Lasit on ihan ehjiä. Se ei mitään muuta kuin noin yksi katokappale törröttää. Siinä on yksi. En osaa sanoa mikä toi on. Kyllä just se oksakappale sitten kun se lensi alas, että se on niin kuin uppounut siihen. Joo. No, tässä on se video ja sitten vipu länsi niin tähän talon suuntaisesti. Tähän päin. Eli järvi on tossa ja sitten. Joo, valitettavasti tuuli otti sen kiinni ja oli laho, että semmoista